No niin, heipä hei vaan kaikille. Kokeillaan vielä nyt kolmannen kerran, että on mikrofonikin päällä. Nauhoittaa teille Atomi Studio-ohjelmista video. Eli oikein ihanaa uutta viikkoa. Ja tervetuloa katsomaan Atomi Studio-ohjelmistotiedotevideota. No niin, tällä viikolla vieraana on ensimmäisenä tiistaina 15.10. kello 18 Juju. Ja siellä on aiheena geopolitiikka. Eli tervetuloa sitten heti huomenna kuuntelemaan Jujua. Sitten keskiviikkona on vieraana 16.10. kello 18 Marianne Kallio. Ja siellä on aiheena julkisuudesta oikeustaistoihin. Oho! Tervetuloa kuuntelemaan keskiviikkona Mariannea. Sitten torstaina 17.10. kello 18 on vieraana Seppo Tanhua. Ja siellä on aiheena kosmiset transformaation vuodet tyhjästä täydeksi. Kuulostaapa hienolta. Ja oikein paljon tervetuloa kuuntelemaan näitä Atomi Studion lähetyksiä livenä. Sekä myös sitten jälkilähetyksenä on mahdollisuus kuunnella, mutta livenä sä pääset esittämään näille mahtaville vieraille live-chattiin kysymyksiä. Eli aina kannattaa olla livenä paikalla. Kiitos sulle, kun katsoit tämän ohjelmistovideon. Toivottavasti tykkäät tästä ja laitat jakoon eri sosiaalisen media-alustoille. Ja kommentinkin aina voi heittää. Mutta nähdään Atomi Studioiden parissa. Hei hei!